Minä lupasin tehdä tästä vehkeestä vähän video. On tullut kysymyksiä paljon pilkkiasetuksista ja tämmöisistä pikkujutuista. Nyt on vähän voin sanoa jo, että tiedän tästä vehkeestä. On tullut pikkusen tuntia laitettua jo käytettyä tätä vehettä, niin osso jo vähän sanoa. Mutta semmosia muutamia juttuja on tuossa, noita asetuksia, niin katellaan vähän niitä ja katellaan tätä vehettä tuota, että miten se pelloo tuolla jäällä. Tosi hyvä luottain ollut. Ainoa yksi miinus on tuossa. Ja se on monessa muussakin laitteessa. Eli sä et se ole laitettua manuaalisesti 0,5 metrin tarkkuudella syvyyttä. Eli tuossa Lorenzen siinä Elite TI2 pystyi laittamaan vaikka, että niin kuin manuaalisti vaikka, että 7,5 metriä on syvyys. Jos oli vaikka 7,3 metriä vettä, niin se oli mukava, kun se oli 7,3. Ja zoomi voisi olla semmonen, se ikkuna pitäisi olla semmonen enemmän sijaittävä, että sitä pystyy sitä korkeutta sietämään siinä zoomi-ikkunassa. Ne on oikeastaan semmosia huonoja juttuja, mitkä puuttuu, ja en usko, että kaikkia näitä ominaisuuksia tullut olemaan missään luottamissa, mitä minä tarvisin, mutta ja tossa kun on nuo napit, eikä ole kosketusnäyttö, niin nappivehe on niin kuin minun mielestä paras pilikkihommissa, että se kun kumminkin nostat kalaan, niin lentää tuota välillä aina niin vettä tuohon ruuvulle ja sitten se jäätyy. Ja sitten jos se kosketus näyttää, niin sitten se pelloo, kun se luulee, että siinä on sormi tai joku. Niin tuommoinen nappivekooti on kyllä hyvä. Ja on se kyllä ollut hyvä vähän, ei siinä mitään. Minä ostin käytettynä tämän Jarkolta. Yhdeltä Jarkolta ostin käytettynä tämän ja tosi vähän käytettynä, niin ei ollut uusi minulle, että en tiedä onko kaapoissa tällä hetkellä tätä, mutta minä kyllä isot suositukset annan tälle vehkeelle. Mutta ruvetaanpa kahtomaan pikkusen, että minä pistän tuon kameran tähän rintaan kiinni, niin ruvetaan kahtomaan pikkusen noita asetuksia tuosta vehkeestä ja näytän niitä juttuja, mitä käydetään sijaittää, niin jos jolla on vaikka sattunut, että on tullut uutena ja justiinsa on ostanut tämmöisen tai sitten on käytetty, on ollut pitkään, mutta ei ole sitten perehtynyt itse niihin asetuksiin, niin minä vähän näytän. Sillä lailla. Pistetäänpä kamera tuohon rintaan, niin pistetään humina pojalle ja ruvetaan kahtelemaan. Otetaanpa tästä tämä luotan näkymä niin sanotusti pielessä ja ruvetaan kahtelemaan tuon asetuksia. Kunhan se tuosta käännistyy. Monesti joutuu valloa puottamaan aika paljon poikkea. Tuossa on pilikilläkin huomannut, että jos meinas, että näistä asetuksista ja näistä, niin tämän kameran kautta sopii selvä, niin aika paljon pitää puottua valloa tästä poikkeen tästä näytöstä, jos haluaa kuvailla. Joo, ja katsotta ihan heti tähän alakkuun. Tämä minua alakkuun ihmetytti, että kun tässä on tämä valmiustila, niin silloinhan se mennyt tämmöiseen valmiustilaan, mutta anturi jäpi pieelle naputtamaan, niin sitten kun on pitempiä siirtymiä ottanut, niin minä tuosta tuon kaikunapan poikkeen, niin silloin se loppuu se anturin naputus, niin se katkaisee sen lähetyksen, niin epähän hajo ainakaan se. Ja sitten on jättänyt sen tällä lailla, että en ole sammuttunut, kun tämä evivirtoa tämä näyttö juuri mitään. Tosiaan mulla on 12 amperitunnin akku, ja tuommoinen kato joku, tuollahan tuo näkyy, 36 € tuontitukku.fi, niin tällä tammikuussa, niin kaksi päiväreissua, eli semmoisen 10 tuntia kestää, ja nyt taittaa olla, että joku 11,8 on jännite, että vähän liian isokin on tuo akku, jos haluaa painossa keventö. Mutta joo, katsellaan musta noita asetuksia. Joo, eli näitä perusasetuksia, niin menusta nää päättään kerran. Ja tietysti nämä syvyyshälytyksien FIS-IDt ja nämä, niin minä en edes ruppaa näitä kertomaan teille työtä, että niitä ei laiteta pojalle. Ja näitä hälytyksiä ja tämmöisiä, ja nämä navigoinnit ja nämä, näistähän, mullahan ei näitä ole käytössä, niin oho. Niin en ruppaa niitä sitten neuvomaan sen enemmän. Karttaa en käytä. Enkä näitä. Tiellä sitten ruppaa olemaan vähän jo noita asetuksia, että syvyysyksiköt ja lämpötilayksiköt tuosta voi vaihtua tuokin. Ja sitten tieltä vaihdetaan näitä näkymiä sitten, mitä on tässä näitä jännitteitä ja näitä, niin tieltä.
tästä valittaa lukemia näinkästi. Ja tänne sitten laitellaan näitä omia jännitteitä ja syvyyksiä. Tännehän voi pilattua lisseä, vaikka mitä sinä haluatkaan, mutta kuun vaihe, se on tärkeä kalamiehelle. Ei tossin. Ja ajat ja tämmöset, ei mulla oo tota pois. Elikkä siellä se on. Noista niitä laitellaan. Mulla on tosiaan jännitevoja ja syvyys tossa. Ja täällä on näitä kellojuttuja ja näitä perusjuttuja. Täällä nyt ei oo mitään tärkeetä. Ja tämä on minun mielestä aika tärkeä, tämä näkymät. Kun se on tänne ja täältä katsellaan näitä, niin tämähän niinku tarkoittaa tätä, että kun tämä vievenappi on tässä. Ja sinä kun ruppeet painelemaan tätä, sähän nyt en näytä kun nurkkesi, niin sinä kun ruppeet painelemaan tätä, niin se vaihtaa tätä näkymää. Mullahan on tässä kolme näkymää vaan. Elikkä normi, tässä normi 2D näyttää ja sitten näyttää tämän härrykän tässä, minä muistan mikä sen nimi on, flasheri. Ja sitten on ihan normi ja sitten on zoomi. Ja sitten tieltä just tuolta asetuksessa, missä minä olin, niin näitä kun piilot, nämä jos kaikki on näkyvissä, niin sehän rupeaa rulloamaan, kun sinä painat tätä vievenappia, niin sehän näpyttää kaikki nämä läpi. Niin tieltä pystyy laittamaan pois, niin sitten, että näitä turhia, mitä ei tarvii itse, että ottaa poikki, mitä ei tarvii, ja jättää, mitä tuota tarvii, niin sillä lailla helpottaa sitten tuota blärreämistä, että kun sä joudut vaihtelemaan zoomia välillä aina ja tällä lailla. Elikkä tuonne äskeisen valikkoon manna, niin painetaan menua 2 kertaa peräkkäin. Ja sä kun panet kerran, niin tullaan nämä sietöhommat sitten tarkemmin. Mutta 2 kertaa kun painetaan tuota menua, niin mennään tuonne äskeisen valikkoon, mistä minä pystyn ottamaan esimerkiksi nuo. Ja mä vien napin takkoon olevat jutut poikkeen ja sitten näitä tietokerroksia lisäilemään. Mutta tässä on se perusherkkyyden sieto ja tämmöset. Ja minä en yleensä pilikin niin kuin, minä pilikin 4-12 metrin veessä, niin nämä asetukset käypi siihen, että minä aina vähän vaihan tätä, mutta tällä on tämä vahvuus ollut 4 aika hyvää. Sillä minä olen pärjynyt. Ja sitten joskus 5 ja sitten vähän syvemmällä mennyt niin 6, että sen 10 veessä niin 6. Ja Chirppi IR on pois. Minä en tiedä, okay, mikä asetus tämä oli. Mulla oli 1 gramman päällä, niin näytti tosi huonosti, rupesi näyttämään. Kohina on poissa. Keilan kulma on mulla tuo 15-21. Ja sitten jos mä oon tosi matallaan, niin vaihan sitä, mutta minä en yleensä menee. Ylempi alue on se, että jos sä laitat vaikka metrin tuohon, niin silloin se ei näytä pintakalavoa, se näyttää metristä alaspäin luottamme, että joskus, jos et pilikin ihan yllällä, niin voit pitää ihan hyvin tässä vaikka, että 1, että se hävittää sen ensimmäisen metrin siitä. Ja sitten tässä tämä on se alaraja, miltä se näyttää. Minä en pidä ikinä tätä automaatilla sen takia, koska jos zoomin kanssa pelaillaan, niin se ikkuna vähän muuttuu, kun sinä vahat tätä syvyyttä se zooming ikkunakin. Niin minä olen pitänyt aina sitten vaihtanut itse, että mä oon hyvin nopea tästä vaihtu. Ja herkkyys. Tällä napilla minä en oikeastaan tällä herkkyydellä ole mitään merkitystä. Se on aina ollut 5, ja sitten minä olen vaan pelannut tuon vahvuuden kanssa, mikä on tullut ihan yllällä. Että tällä 4 ja 6 välillä on tuolta rämpänyt, ja tuo herkkyys on ollut aina 5. Ja kartan nopeutta alakkuun sijaitelin aika paljon, mutta sitten tämä 3 on ollut semmoinen, se on ehkä semmoinen vähän juttu, että mikä omaan silmään, mihinkä tottuu, niin varmasti se on se suuri, että 3 on mulla ollut. Ja tämä A-skope on sitten se tärkeä, eli tämä palaakki, mikä tulee tähän sivulle, se rupeaa sitä reaalisignaalia väläkkämään tuossa oikealle, jos kalaa lähtee eteenpäin tulee, mutta se ei välttämättä näe tässä 2D:ssä, niin tämä kannattaa olla aina vielä, että tuo on se RTS-ikkuna, ja RTS-toiminta on leveä ja keila, niin se keila nyt ei sano mitään, mutta se niin kuin, tuo on vaan tuo palaakki levennetus. Ja kaiun värit on tämmöiset, ollut tämmöiset mulla aina, mikä se nyt meni. Kaikissa luottamissa on ollut tämä väriskaalo, niin mulla on nyt tässä kanssa. Katsotaan, minä laitan tuon simulaattorin tuosta vielä päällä, niin voidaan katsoa noita muita asetuksia tuosta. Katsoa, miltä se näyttää tuo luotta. Ja simulaattorihan tuossa ottaa päälle, jos haluatte pihassa näitä räpöitä, niin pistätte normaalisti päälle ja sitten menusta tuosta.
ja nuoli alaspäin ja simulaattori ja nuoli oikealle ja exittiin. Sittenpä lähti simulaattorilla aloittamaan ja tästä näkyy ne minun asetukset nyt ja nyt on niinku, siellähän se viehe puttuu sinne pohjaan, eli ikinä tiputtuko muuten noin pohjaan, jos mä tämän uudelle avannolle tai millekä tahansa avannut, niin eläkkeen tiputtuko noin pohjaan ikinä, sillä jos on kalaa tulossa vastaan, niin se lähtee karkkuun. Niin tota, välivettä pilikkikin aina. Ja tästä zoomista sitten näpytellään tätä zoomin ikkunaa vaihdellaan tälleen. Tämä on se huono, mikä on. Että jos on kova zoomi, ja se ei käy millään, ei käy se... Toivottavasti ei mennyt ihan pilalle minun puheet, kun oli tuo valo noin kovalla, mutta... Niin jos kato, tällä lailla, jos on kova zoomi, niin se ei käy millään se zoomi tuohon. Niin tämä on niinku huono tässä vehkeessä. Ja tällaisen sinä voit pikkusen, että jos siirryt vähän ehkä tätä syvyysaluetta, niin saatat joskus suohan vähän kohdalleen sen, mutta tämä on niinku huono. Että tässäkin jäpi ruututilloa lisseet tuohon vielä ylimieräiseksi, mutta en tiedä. On se vähän, tuo on se huono homma. Tosiaan, aika, sanotaan, että jossain 4-6 metrin vesissä, niin käytän tätä pelkästään ilman zoomia, mutta tämä on sen verran pieni näyttö, että pitää on zoomia olla, niin tosi usein käytän tätä zoomia, että 7 metrin vesissä on esimerkiksi aika paljon pilikkinyt, 6-8 metriä, niin tuolla kakkosen zoomilla näkyy kyllä hyvästi tuossa ja sillä lailla. Joo, niin ja sitten tosiaan, niin jos sulla on tämä normi näkymä on tässä vielä näin ikkeästi, niin tuossa kun painetaan plussa, niin se antaa sitä herkkyyttä lisseä, että tästä vahvuutta lisseä, että herkkyys ei nouse mihinkään. Mutta sitten tuosta vievistä kun painetaan, niin se menee plussana, tulee zoominäätölle. Ja tässähän sitten kun sinä painat plussa, niin sinä vaan zoomoo sisäänpäin, että sitten se pitää se vahvuus käydä tieltä puottamassa, jos se on mennyt liian pienelle. Näin ikkeästi. Mutta tällä lailla minä olen käyttänyt ja kyllä on hyvästi on näyttänyt kalat, että minkä kokoinen se suurin piirtein on. Ja pikkusenhan se alkoi ottaa sitä aikaa, että kun opettelilla uuden luottamen käyttö, että minkä kokoinen kala tuo arvioisi ehkä 150 grammaseksi ahmeneksi, jos ahmen pitäisi arvioida tuosta. Mutta jonkin verran se sitä aikaa ottaa ja tämä mies on kyllä vähän höperkyttämään pilikkineen pohjasta, että kirkas vesi jos on, niin tämäkin, jos olisi kirkas vesi, niin minä pilikkisin minun, olisi varmaan tuossa 3,5 metrin kohdalla olisi minun jiki. Ja kyllä se kala on osso tuolta sen verran. Mutta joo, siinäpä ne pian piirtti, että oli asetukset ja... Sillä lailla, semmoset asetukset. Jos tulla on kysymyksiä, niin kysykää, minä yritän vastata. Vastataan, jos osoon. Vähän loppuun voisin vähän höpöytellä jotta noita juttuja, mitä on tuossa tänään talvena tuossa jäähommissa, pilikkihommissa, niin tullut tehtyä. Että tosiaan on ollut yhdellä järvellä periaatteessa koko ajan. 2 reissua on tehnyt muille järville, mutta on antanut nyt painetta semmoiselle järvelle, joka antaa kalloa. Ja se on viisasta, niin kannattaa tehdä muittenkin. Jos joku järvi antaa kalloa, niin pilikkikee siellä. Jos joku alue antaa kalloa, niin olokkee sillä alueella. Se ei lähde ihan nipsnapsa kalavuon poikkeen sieltä. Mutta yksi, mitä minä olen huomannut, niin lumeilla, lunta on paljon jäällä, niin lumeilla on ihan turha kairata, että en lähde lumeille kairaamaan. Jos en löyvä laikkuja, niin en pilki sitten ollenkaan. Että se on niin turho ja tuuripeliä ainakin tuossa meidän järvellä, että jostain... lumeen seasta ruveta kaivamaan sitä kallota, ei sitä tule pois mitään. Helpompi on, kun tekee laikkuja tai ehtii niitä laikkuja. Ja tosi raskas on nyt kävellä jäällä, että lunta on paljon ja vettä on paikka on paljon. Ja. Mutta kyllä se vielä muuttuu, kyllä se vielä hyväksi muuttuu. Tämä talvi minä pidetin, että tämä talvi on viimeinen talvi, kun minä jalkapelissä kulen, että ennen talvi minä pitää joku rupuutin osto, että semmoinen snowdogkihan olisi kyllä hyvä siitä puolesta, että sinä ajasit hihassain sisään sen takalukku aaki, joku ramppi pikkuinen siihen ja pihalle, pulkkapäiden ja mänöyksi. Et tarvis kärriä ei tarvis mihinkään siihen perään vielä ottoa. Ja sitten jos on pieni parkkipaikka, niin se kun tarvii lentokentän tuo hihassa, että se kiänttyy. Niin sitten kun sinne kärri perässä, niin se
ei se oikein kuulosta hyvältä. Ja sitten tietysti, jos haluaa perustella vielä sitä, niin käyttökustannuksia ei juurikaan ole Snow Dogissa verrattuna niin kuin kelekkaan, mutta kelekalla pääsee jo pahempaan paikkaan, sillä pääsee nopeammin. Ja jos sillä on, mutta niin, hyvät ja huonot puolensa on, mutta jos on paljon tosi huono keli, niin kelekka kyllä voittaa Snow Dogi, että vahtia on, niin se kyllä männy. Mutta semmosia juttuja. Eli miettikö pilikkihommissani edellistä talavea, että joo, viime talavena nyt tuli 6 metristä ja nyt se tullaan varmaan kanssa, vaan ajatelkeen monipuolisemmin. Mutta aika samoilta paikalta on saanut kaloja nyt tänä vuonna kuin viime vuonna, mutta tänä vuonna se on ollut tosi paljon aktiivisempi se kala. Ja se johtuu aika varmasti siitä, kun on tullut jäät, tuli lämpimän vetteen. Eikä niin kuin aikaisempina vuosina, että on kylmä vesi, että se tullut se myrsky, hirvu, joku myrsky tullut ja se sinne antaa sen jään sitten, että se ei ole hyvä. Että jääpä niitä lämpimiä alueita, niin se on hyvä. 4 kertaa, kun minä laskin. 4 kertaa on mä nyt ahven yli 6 sarma, mutta yhtään 5-6 sarma ahventa en ole saanut, että siinä oli 2 7,5 raamasta ja 1 6,5 raamana ja sitten se 1 kilo ahve on, että ei mitään jättiläisiä tai niinku mitään mieleen ei ole tullut, niinku joku isolta järveltä, niinku kun mennään niinku A-luokan ahven vesille, niin sieltähän niinku tullaan 0,5 kiloa, se ottaa 10 kuntaa tulla reissulla, että ei ole mahdollista, tai on mahdollista, mutta erittäin harvinaista tuollaisilta pieniltä järviltä. Mutta ahventa on päässyt syömään, onnistumisia on tullut, kunto kasvaa, eihän siinä mitään sopi syö lihapirkata illalla tuommoisen tarpomisen jälkeen. Ja katsotaan, muita reissuja on niinku tulossa, on suunnitteilla muitakin reissuja kuin tuohon järvelle, että kyllä se pitää muuallakin lähteä käymään. Ja potun luona pitää lähteä käymään pilikille, jos käytäisiin Pyhäjärvellä vaikka kokkeilemassa, saataisiko siltä mitään. Ja oli siinä jotain muutakin reissuja puhetta. En muista, oliko joku puruveen reissu mahdollisesti kanssa. Ja se ei ollut ihan varmuutta vielä siitä reissusta. Ja kaikkea tämmöistä. Mutta koetetaan kehittyä. On, vähän on myös ollut semmoinen, että pikkusen on myös laiskuus iskenyt tuossa, kun on joutunut rämpimään vähän. Niin vähän tuossa kamerahommassa on laiskuus ja videohommassa, niin pikkusen semmoista pientä laiskuutta myönnän. On ollut, että ei ole jaksanut ruveta virittelemään kamerata ennen sen jälkeen, kun on rämpinyt siellä ja laitellut kaikki vehkeet, vaihdellut märät vehkeet pieltä poikki ja tällä lailla, mutta katsotaan sitten, kun se rupeaa tuossa niin pikkusen parempia keliä, niin katsotaan, jos olisi vähän kamerakulumaa vaihtua ja katsotaan vähän, laitetaan karttoja pielle kanssa, että minkälaisista paikoista niitä tullaan ja sillä lailla. Juu, semmoista. Tehän tuossa nyt tullaan muutamia videoita tässä viikon sisässä, ainakin 3 tullaan videota. Tämän lisäksi tullaan itse asiassa 1, 2, 3. Tämän lisäksi tullaan 3 videoa viikon sisään tästä videolaitosta, niin olkehan kuulolla ja painelkee peukkuja ja laittakee kommenttia ja sen semmoista, niin sitten se lähtee. No niin, nyt on taas tullut puhuttua vähän kaikki patoutumat poikkeen minun ruumiistani. Pitää lähteä siivoamaan kaloa ja tuossa on muutama ahven, niin pitää siivota ja eihän siinä paistella vileitä. Se on niin. Se on hyvä se ahvenfile, kun tuommoisen työn takana se on joskus, kun joudut rämpimään oikein ja sitten saatat saada sen 4-5 fileiroita vuonna. Se on hyvä se. Se on eri makuusta. Tietää, että se on vähän eri makuusta se ahven. Mutta joo. Sillä lailla, muilla videoilla jatketaan sitten ja siitä lähdetään eteenpäin perkkomaan tätä talavea. Kevättä kohi parannukalaan sitten, eikö se niin ollut. Hyvä. Eikö kirjoita kaikille ja se on morjesta.